这个是个最好的。Maailman kapein pääsuora on varma. Nää voi olla ihan hyvät. Ottakaa yhteen AK-luotteen. Ette tiedä, että
Neljäntenä siellä on numero 8, Toni Andersson, viidentenä on numero 7, Mika Leo.
ja puhutteella on tätä se on kuusi kierrosta kaikilla. Sitten numero 2 mulle veti tehtyä. Ja näin on yksi kaksi ajoaikaa ja neljäkin ajoissa edelleen numero 2 mulle vedettiin. Toisena numero 0 Mikko Valve ja kolmantena numero 4 Samu Pajali. Thank you.
yrittänyt tarttua. Mitä aivan takaa virheeseen. Jari, kolmantena autonumero 4 on Heikki, neljäntenä autonumero 1 on Ola, viidentenä autonumero 6 on Petri. Ja aika, ensimmäinen Ola maali, kakkonen Heikki maali, kaksi tärkeä. Väärä hän. Väärä. Juu, se on monta kertaa sekunnin.
Tätä ei ole edellisen erään ajaa ja teuttajien rauhaa. Tässä se huomaa, kuinka tämä on turvallinen aukko, kilpailu, jos aukko on suri, niin että ei vahinkoitu. Ja ensimmäisenä sieltä tulee kurvesta. Autolla tulee yksi ja se palvelee ja palvelee pikkuja. Nämä tulevat kaikki Raumalta. Sieltä tulee seuraava numero 3 on Varko ja Vitoinen on Vaste ja Pakko on Jante ja Kutoinen on Aate. Siinä on siviilipallo tikkukas enää, että hän näyttää tämän raunalaisille. Siinä on neljä raunalaista vastaajaa. Perään nämä
kaikki autot ovat samalla kierroksella ajettu. Ja Tällä on laulua.
Hyvä, olisi aika tiukas kaavaa. Meillä todella tiukas. Nyt se kulki kyllä. Toi on siis kapa. Joo. Kyllä ne kundit on saa ajan. Nyt tosi tiukas. Tota yhden kerran tälleen ja sit se veti tästä näin tälläs. Joo, yhden kerran sun heitti pahasti se pusilla. Tässä on vaan pyytäisin seuraavia ajajia. Seuraava minuuttia ratkaisee tämän
Lähettäjä lippu ylhäällä lähtee laskemaan. Lippu maas. Enoi! Lähtee maan. Kuka siellä itse tulee ensimmäiseen kurviin? Yli kaksi, yli kurvi. Se on Julle Pedersen Helsingistä. Julle johtaa tätä kierrosta. Toisena autovuoro 6 on Mika Leppala ja on tässä kiinni. Julle tulee sieltä ensimmäinen ja Mika aivan perässä. Näin pojilla täytyy toinen kierros. Seuraavana tulee Daniel Alkuun. Tämän on Jani. Ja nolla osaajaa Mikko Laonen. Ja siinä tulee auton numero 9, joka oli Andersson, auton numero 3 on tullut Kalves. Ja tässä pojat ovat Mikko Helsingistä, auton numero 4, tulee numero 8, Daniel Kalves. Ja seuraavana numero 7, Jani Tavolainen, numero 4, Pani Pajari, numero 0, Mikko Laonen. Kaksi minuuttia täynnä. Ja jälleen tällä kova taistelu, pari kakkonen, kuutonen, Julen, Mika. Ja seuraavana siellä tulee Daniel, sitten tulee Jani. Ja huomatkaa, samassa luokassa ja kanssakilpailijat taustavat toisiaan tässä A-finaalissa. Ja aivan samaa vauhtia ajaa Julle ja Mika. 3 minuuttia täyttyy hetken kuluttua Jullen huulilla. Nää pojat koko ajan taistelee hirveesti tästä. Kumpi tämän voittaa? Onko se Julle vai onko se Mika? Minuuttia jo aikaa jäljellä. Sieltä tulee ensimmäisenä hyppyrittä Julle. Ja noin Julle retikiä vaan Mikalle palasti pääsi ohi. Aivan perässä. Voi olla hirveä taistelu. Sikä Pekka johtaa tällä hetkellä Julle aivan jäljellä. Perässä hirveätä vauhtia Sami Pajali. Ja Mikko Valven nolla autolle. Aivan poikien perässä. Siinä on kuutonen ja kakkonen Mika ja Julle. Meillä on hirveä taistelu Suomen mestaruudesta. Se ratkeaa tässä vajaa 1.5 minuutin päästä. Ja näin sieltä tulee Kasi Kalves ja Sami ja Jani Rumes. Siinä tulee Jani, Sami ja Mikko. Aivan perään tulee pojat. Aika! Ja näin oikein täytyy vielä tulla maaliin. Sieltä tulee ensimmäinen maali, auto numero 3 on Kalves. Seuraavana sieltä tulee auto numero 8, se on Daniel Kalves. Ja seuraavana sieltä näkyy jo Sami Pajaliinin auto numero 4. Auto 0 on Mikko Kalves, auto 7 on Jani. Mika Leppalahti, Suomen mestaruus Suomen toisena. Tampereen meidän vuoden Suomen mestaruus, kun se on Mika Leppalahti. Protestiaika päättyy. Odotanko tuli Kuperon hakkaajan Julle Pedersen. E40A-finaali ja tämänvuotinen Suomen mestari tässä sarjassa. Mikä
Mika Leppälahti, Tampereen Mulla. Ja seuraavana Julle Pedersen Helsingin minireissi. Hyvä Julle! Ja kolmantena Daniel Kalves, Tampereen Mulla. Hyvä Daniel! Poika sen kun vuosien mittaan kasvaa vaan. Ja viidentenä Mikko Valve, Helsingin minimesti. Hyvä Mikko. Ja kuudentena Jani Savolainen, Tikkurilan UA. Hyvä Jani. Seitsemäntenä Tom Kalves, Tampereen UA. Hyvä Tom. Ja kahdeksantena Toni Andersson, Helsingin minireissi. Hyvä Toni. Kuudentena Heikki Naulapää, Tikkurilan UA.